tällä hetkellä jo aika tupattu olo, jos tää on vasta se perusvarustus, niin mitä minun selkää niin vielä tämän jälkeen mennä tällä. Ja jotta ei olisi liian helppoa, niin totta kai tähän tulee muutakin varustusta mukaan. Eli molemmille tämmönen paineilmalaite selkää ja katsotaan minkä verran se tuo lisää painoa. No niin, onko se vielä muu? Jos minä päästän täältä irti, niin se on vähän Päästä irti. painavempi. No, mitä on sitten täällä pussukassa, niin täällä on kasvo-osa, eli tämähän se tulee sitten kasvoille kun lähdetään. Annetaan varmasti ilmaa eikä mitään ilokaasua. Ei, kuule tätä oikeesti, tää on tosi ärsyttävää. Ei, ei, ottakaa tää pois. No, oliko se noin kauan? Oli, se oli ihan kamalaa. Aina kun sä vedät ilmaa, siinä kun semmonen hirveä tuohdus. Meillä joka vuosittain tehdään vuodessa kerran niin toimintakykytesti ja yksi se osa-alue on tämmöisen kuorma-autorenkkaan hakkaaminen. 3 metriä pitäisi hakata. Eli sitä pitää hakata tuolla lekalla, että siinä ei niinku tyyli ole vapaa, että... No joo, itse asiassa tyyli on vapaa, kunhan siinä sattuu renkaan tänne liikkumaan, mutta pyörittää et saa sitä. Joo, Eikä mennyt kuin puoli minuuttia. Joo, itse asiassa 22 sekuntia.